Puuta, niin sehän on vähän muuttaa tuota kaasusuuntaan. Yritämme tästä tällä selvittiin, kun tästä nuotuusten laitetaan kanalta, kun vyöry vähän väärää kassaa. Noin. Tuosta tuo kuivanen vetä se pois. Tuttu isomman männin mukana tuo kuivanen tänne koppiin päin, niin ei losaha tuon kopin lasiille pian säikäyttää lisää. Nuoren kuulikkoon niin näkyy vähän aurinkopaistella. Niin kesällä puolen aikaa. Juhannuksen aikoina. Melkein voi sanoa, että puoli vuotta niin on juhannus. Muutama kuukausi kun käydään. Vähän pimeämpää aikana siellä alkaa taas kevätaurinko sitten vauhdin lämmittää. Sittenhän se on kohta kesää. On tuolla pitkä talvi kuitenkin vielä. Miten se liian juhannus koko pääsiäinen. Se pääsee nyt yleensä rajaa sitten siinä nähdään, että on juhannuksesta. Kun pääsiäistä pari viikkoa, niin näitä kelejä vielä on. Mennään nyt aikojen eilen, että meidän täytyy lähteä talviakkaa kautta niin sanotut aloiteltukaan, niin on vielä vaikka monen näköisesti lumita ja pakkasta ja vaikka mitään piilasta tässä. Siitä tykkää tuossa vielä parro laitetaan tuohon. Ei sekoitu tuon kuljun kanssa, pysyy vähän sitten erillään. Jonkun verran ollut rauduskoivua tässä, niin se on tosi suoraan. Tuo hieskoivu on kyllä ollut tuommoista melko pyräinen.